Se on moro taas. Tervetuloa jälleen kuulemaan Asian oikea laita. Tällä kertaa asiaa Suomen valtion jahkailusta venäläisten turistiviisumien jäädyttämisessä ja suomalaisten päättäjien epäloogisuudesta, mitä tulee EU-oikeuteen ja oikeusvaltiovaatimuksiin. Eli tällä hetkellä tilanne on se, että Suomi vieläkin pysyy siinä linjassa, että EU-oikeus estäisi Suomea rajoittamasta sitten tällä tavalla kollektiivisesti ja kategorisesti venäläisten viisumien saamista Suomeen. Siitä huolimatta, että Baltian maat ja Puola on nyt jo tehnyt sen ratkaisun näiden samojen EU-säännöksien puitteissa, että he kyllä saavat sen rajansa sitten venäläisiä tällä tavalla sulkea. Ja tämähän nyt tietysti näyttää jälleen kerran sen tietynlaisen rähmällään olon EU-hun päin suomalaisilta, että noudatetaan pilkulleen EU-säännöksiä silloinkin, kun muut maat tekee omia ratkaisuja, kansallisen intressin mukaisia ratkaisuja. Ja tässä herää nyt paljon kysymyksiä, että mistä tämä johtuu, mutta sitä ennen haluan huomauttaa, että kyllähän tämä on siinä mielessä myös tietyllä tavalla epäkorrektia ja huonoa diplomatiaa Baltian maita ja Puolaa kohtaan, että Suomi ikään kuin hurskastelee, että näin ei saisi tehdä samalla kun niin jo tehdään. Ja se, että nämä muut maat on pystynyt näihin kansallisiin ratkaisuihin, niin sen täytyisi tietenkin tarkoittaa sitä, että Suomessakin voitaisiin näin tehdä. Ja itse kyllä ajattelen niin, että kun Venäjä tällä hetkellä käy oikeuttamatonta hyökkäyssotaa Ukrainassa ja koko ajan paljastuu karumpia tosiasioita sen hyökkäyssodan käytännön vaikutuksista sitten ukrainalaiseen siviiliväestöön, niin ei tietenkään voi olla mitään universaalia ja kivenhakattua oikeutta venäläisillä turisteilla sitten matkailla Suomessa ja käyttää Suomea kauttakulkumaana muualle Eurooppaan. Mutta itsellä on sellainen hypoteesi tästä jahkailusta, mikä tietysti vaikuttaa naurettavalta, kun Marin käy ensin tuolla EU-parlamentissa esittämässä sitten kovaakin linjaa, että viisumipolitiikkaa pitäisi kiristää, mutta sitten ei kuitenkaan tee mitään, vaikka kaikki avaimet siihen olisi olemassa. Niin se hypoteesi on se, että meillä on tällä hetkellä sisäministerinä vihreä Mikkonen ja ulkoministerinä vihreä Haavisto. Ja he sitten tietysti ohjaavat omia ministeriöitään näissä asioissa. Ja itse näen, että vihreät tavallaan aistivat, että jos maahanmuuttopolitiikkaa pystyttäisiin tällaisessa spesifissä asiassa kiristämään ikään kuin kansallisen intressin ja tavallaan myös kansallisen turvallisuuden perusteella. Ja tavallaan niin, ettei sille olisi suoraa säännösperustaista etukäteen säädettyä niin kuin pykälää, niin vihreät pelkää, että sitä tultaisiin myöhemmin käyttämään ennakkotapauksena, siis myös muunlaisen maahanmuuttopolitiikan kiristämisessä. Et me nähtiin tämä sama näytelmä itse asiassa jo aikaisemmin, kun eduskunnassa käsiteltiin sitten tätä valmiuslain muutosta siitä, että voidaanko itäraja esimerkiksi siis sulkea myös turvapaikanhakijoilta sellaisessa tilanteessa, että Venäjä pyrkii käyttämään turvapaikanhakijoiden masinoimista itärajalle tämmöisen hybridivaikuttamisen välineenä. Ja silloin perussuomalaiset sai siitä valtavan työvoiton, kun eduskunnan valiokunnissa ja muutoinkin sitten saatiin painostettua hallituksen hallituspuolueiden edustajat sitten hyväksymään ne muutokset, valmiuslaki, jotka mahdollistaa sen rajan sulkemisen.
poikkeuksellisessa tilanteessa. Ja silloin vihreät tietysti otti sen todella raskaasti ja vastustivat niitä pykälämuutoksia. Ja nyt itse näen, että tässä asiassa on vähän samasta kysymys. Eli vihreät, jolloin nämä avainministeriöt molemmat hallussaan, niin pyrkivät viimeiseen asti estämään sitten tämän maahanmuuttopolitiikan kiristämistä kansallisen päätöksenteon kautta tällaisessa asiassa. Ja senpä takia niin kyllä muiden puolueiden täytyisi saada tässä asiassa riittävää painetta aikaiseksi, ettei hallitus voi näin menetellä, että Suomi tällä tavalla jälkisuomettuneesti, tietysti ollaan kovasti suomettuneita koko ajan EU:n suuntaan, se on tullut selväksi myös tässä asiassa, mutta sitten jälkisuomettuneesti ikään kuin olisi ainoa Euroopan maa, joka sallii venäläisten turismin sitten tämmöisen hyökkäyssodan aikana. Vielä viimeiseksi asiaksi sanon tässä sen pointin, että tämä on jatkumoa myös Suomen muulle epäloogisuudelle EU-politiikassa. Eli meillä on vaikka kuinka paljon näitä esimerkkejä, siis jo siirtolaiskriisin aikaan se, miten muut valtiot alkoi laittaa rajojaan kiinni ja teki poikkeuksia tähän Schengen-asetukseen. Sitten meillä on toisaalta taas se niin kuin tekopyhyys siitä, että elpymispakettia kun murjottiin läpi, niin ei välitetty käytännössä pätkän vertaa siis ihan kovan tason velvoittavista EU:n perussopimuksista, jotka kieltää esimerkiksi yhteisvelan ja sitä ja tätä, ja se ei ollut silloin mikään ongelma. Mutta sitten taas kun tullaan tähän asiaan, niin se on sitten taas ylitsepääsemätön este, että me voidaan tulkita tällä tavalla, että nämä on nyt EU-säännökset estää meitä toimimasta näin, siitä huolimatta, että muut EU-maat kyllä pystyy tarvittaviin päätöksiin. Ja tämä on se kokonaisuus, mikä itseä tavattomasti häiritsee, että aina oikeusvaltioon ja EU-sääntöihin vedotaan, kun se on tarkoituksenmukaista, mutta sitten tarpeen tullen niin ne voidaan myös heittää romukoppaan. Ja tämä ei ole tietenkään uskottavaa ja se paljastaa sen, että kysymys on pitkälti poliittisesta tarkoituksenmukaisuudesta ja tietynlaisesta mielivallasta sitten näiden säännösten tulkinnassa. Mutta tällaiset asiat tällä kertaa. Jaa, tykkää, pistä kanava tilaukseen, niin päin pois. Palataan taas seuraavalla kerralla. Se on moro!